Teemapäivä 5.12. Teemapäivälle pitäisi ohjelmaa keksiä. Jaha, meillä tuli vierailevia tähtiä, joita keskeytetään hetkeksi. Elikkä me olemme uusi Me Itse ry:n alajaos, Eurajoen jokiravut. Mä olen puheenjohtaja Pia Helminen ja tässä on meidän sihteeri Minna Kataja, varapuheenjohtaja Janne Lautanala. Ja olemme tosiaan uusi alajaos. Olemme aloittaneet toiminnan tänä vuonna keväällä. Kerroks sä, Minna, sit vaikka noista tulevista jutuista? Seuraava iso koetus on, että on Blue Sea Film Festivali 23.8. Iso Hannussa. Siellä on erityisryhmien elokuvia. Se aukeaa 10:30 ja on vapaa pääsy. Ja muun muassa siellä on sitten Euroen toimarin esittelyvideot. Sitten siellä on monta muutakin vuoden aikana tehty kehitysvammaisten videoita. Me ollaan tehty 20 vuotta elokuvia, eikö olisi aika ruveta kouluttautumaan. Eli meillä alkaa ensimmäinen elokuvakurssi Rauman kansalaisopiston järjestämään juttu. Kyllä me tehtiin toimari esittelyvideokin. Meille on tullut ideaksi tämmöinen salibändin kuvaaminen. Mentäisiin kuvaamaan Porin urheilutalolle mun entistä salibändiseuraa, niiden reenejä ja siihen niinku parin pelaajan haastattelu ja sitten vielä päävalmentajan haastattelu ja vielä siihen vielä perään haastattelu joukkojen johtajan, mitä siinä juttuihin kuuluu. Se on mulle tärkeää. Kehitysvammaisten urheiluliikunta. Mä luen teille tämmöisen lapun, mikä on tullut meille. Selkolehti Leija on ilmestynyt 30 vuotta. Juhlaa vietetään kokoamalla kehitysvammaisilta ihmisiltä viestejä yhteiskunnan päättäjille. Opetusministeri Krista Kiuru on lupautunut vastaanottamaan tämän repun. Ministeri saa repun YK:n lukutaidon päivänä 7.9.2013 Helsingin Narinkatorilla. Ja tämä päivä alkaa vuoden selväsanainen palkinnon luovutuksella 10:00. Seuraavana ohjelmassa satakuntalaiset Me Itse -aktiivit antavat Sano se selkosuomeksi -repun ministeri Krista Kiurulle. Ja päivä jatkuu monipuolisella maksuttomalla ohjelmalla. Toisenlaiset frendit esittäytyvät. Ja tapahtuman järjestää Selkokeskus yhteistyössä 15 alan toimijan kanssa. Me jatkettaisiin nyt kokousta, että lähtekää sitten nyt sit menee siitä. No niin, mihin me jäätiin? Muistatko sä, hei, mihin me jäätiin? Jäätikö me? Olisiko se ollut toi teemapäivä? Jäätikö me teemapäivää? Okei, selvä. Eli jatketaan tästä teemapäivästä. Thank you.